Nyt lähdetään katsoa sitten sängyn alaosaa. Eli muista tarkistaa täältä nämä sängyn jalat, kaikki nämä reunat täältä, liittymäkohdat, sekä sitten tämä kohta, missä tämä kangas liittyy tähän sänkyyn, jos sun sattuu olemaan tällainen runkopatjasänky. Sitten jos et sä katso näitä kaikkia reunoja täältä, puiden saumakohtia täältä ja keskipuut, ihan kaikki, niin sulta voi jäädä siellä luteet huomaamatta. Ja tämä tarkastus tosiaan tehdään todella tarkasti täältä, aivan joka kohta täältä alta. Ja toki ne luteen kakat näkyy myös näissä puuosissa. Eli tällä lailla hoidetaan luteen tarkastus kotikonstein.